Tervetuloa katsomaan tämä lyhyt tutoriaali kierrättämisestä. Ensinnäkin kierrättämiseen tarvitaan kierrättäjä. Aivan kuka tahansa kelpaa kierrättäjäksi. Toiseksi tarvitaan kierrätysastia. Sen jälkeen meiltä puuttuu enää roskat. Yksinkertaisuudessaan kierrättäminen on sitä, että kierrättäjä laittaa roskat roskikseen. Jos joskus lenkkeillessäsi huomaat roskan maassa, muista pistää se roskikseen, näin ympäristö pysyy siistinä. Myös kotona kannattaa lajitella esimerkiksi pahvit ja pienmetallit. Tämä helpottaa myöhempää kierrätystä. Tämä sääntö pätee myös kouluissa, joten kannattaa olla tarkkana mihinkä banaaninkuorensa pistää. Myös lasia on hyvä kierrättää. Jos satut löytämään vanhoja paristoja tai akkuja, sellaista kannattaa pikimmiten viedä lähimmään tavaratalon kierrätyspisteeseen. Tämä tästä tällä kertaa. Muistakaa kierrättää. Hei hei! Hei, ota se roska! Kiitoksia kun katsoit.